Joo, se olisi Valtteri täällä ja se olisi tommoista hiekahakua tuo sonniaitaukseen. Noissa vanhoissa rehufiiloissa nuo sonnit makkoilee. Kun on ympäri vuorokauden, niin pitää olla katossa suojaa pehmusta, niin siihen lähdin hakemaan Velsalla vähän soraa. Tässä videossa meinasin, että tätä ajoa vähän tuota kuormasta on hankalampi kuvata, kun mulla on tuo teline tuonne sisälle, että pitää kuvata tuossa kuormasta sitten eri kerran. Joo, täällä on tämmönen 5 senttiä lunta. Joo, pakkasta ollut jo mikä 4. päivä, jotain yli 10 yöllä ja 10 pintaa päivällä. Ja joku hullut mennyt jo jäällekin, mutta en minä kyllä lähtis vielä. Joo, tässä olisi pari linkousurakkaakin sovittu jo talveksi, että uutta linkoa mennään katsomaan tässä lähiaikoina. Ja sitten noita urakkoja on tullut 2, 3, 4 mökkitietaaliskoja, sedän mökkiä tai sedäntaloja omaa pihaa ja näin, että se on kuivasti semmoista urakkaa. Ja eilen laitettiin kettingit uskusvitoseen, että sillä pitää ajetaan niitä puita, niin tässä saa pitoa, niin nyt sillä ainakin saa, kun siinä on takapäässä ketju. Me siirretään tähän, kun tällä on lumihommia, tehdään mukavempi sitoo kuormaa jossa on, niin me vaihdetaan ketjut tähän, kun puuhomma loppuu. Joo, nyt ollaan tässä moottulla, että minäpä kuvaan sitten, kun on kuorma valmista. Mä alan venkslaan tonne ja vähän ikkunat jäässä, että joo. Joo, nyt olis löyty tietää. Tilanteen kamerassa salaman päällä, että näkyy täällä Nimiössä. Tämä kuorma on nyt viian ja toinen hakee. Kyllä niillä on taas pariksi viikoksi pehmut. Pitääköhän levittämässä, mutta vasta huomioon isää käy. Mä kävin hakkeennut koulujen jälkeen. Isä on päivät ajamassa puuta ja tekemistä. Aumasta on kulunut yllättävän vähän, meillä on aika paljon eläkkeitä. Tossa isoa melkein puoletkin kulunut. Kuolma riittää varmaan jo tammikuun. Tänne on 2 kuukautta. 3. Sitten mä vedän suojella samoin herran. Sitten voi isoa sitten tuo meidän uskolle tislaan ja rehupäältä ollut tossa nyt heiniä täällä sieltä, että voikin päätä tuota siinon kautta, mutta eipä siinä, jatketaan seuraava videon parissa.